Lämpimistä sanoista minä yritän hieman tarkastella sitä, miltä perheen oikeudellinen arki näyttää ja mitä oikeus voi tehdä siinä arjessa ja minkälaisia asioita voi ratkaista oikeuden ulkopuolella. Silloin kun asiat ovat perheessä kohdallaan, niin oikeus jää taka-alalle. Silloin ei oikeus tule meidän elämään, mikä on hirvittävän hyvä asia, koska olisi raskasta, jos koko ajan pitäisi käydä perheessä oikeudellisia prosesseja. Mutta aina kaikki asiat eivät valitettavasti onnistu ilman käräjäoikeutta. Silloin kun tulee tiukka paikka, niin tarvitaan ulkopuolinen auktoriteetti sanomaan, miten asiat ovat. Ja kun puhutaan perhe- ja perintöoikeudesta, tämmöistä ulkopuolista auktoriteettia usein tarvitaan silloin, kun on kysymys avioerosta, avioeroon liittyvästä lapsiriidasta, lasten huollosta, lasten elatuksesta, asumisesta, omaisuuden osituksesta tai sitten kysymyksessä on perintöriita. Riitaa on siis rahasta ja rakkauden puutteesta. Ja tällaiset riidat syövät ihmisiä. Ensimmäisenä tarkastelen kysymystä, joka tulee vanhan ihmisen eteen yllättäen, eli omien lasten avioero. Avioero on useimmiten nuoren perheen ratkaisu epäonnistuneessa parisuhteessa. Se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että se ei vaikuttaisi isovanhempien asemaan. Usein erossa isovanhemmat menettävät mahdollisuuden tavata lasten lasta, yhteys rakkaisiin lapsenlapsiin katkeaa, ja kun tämä tuntuu jo hyvin vaikealta tai paikalta seniorikansalaisena. Oman lapsen avioeroon liittyy myös taloudellisia ongelmia. Nuoret perheet ovat köyhiä, heillä saattaa olla omistuksessaan vain perheen yhteinen asunto ja siitäkin velkaa. Tässä tilanteessa usein isovanhemmat joutuvat lasten avioeron maksumiehiksi. Lapset täytyy yrittää pelastaa keinolla mitä tahansa ja auttaa omaa lastaan pahimman ylitse. Se ei ole tietysti helppoa silloin, kun seniorikansalaisen omat tulot muodostuvat vain eläketulosta ja omista säästöistä. Niiden käyttäminen kahden sukupolven ei ole helppoa. Tällaisessa tilanteessa ihminen on moraalisen valinnan edessä, ei niinkään oikeudellisen valinnan edessä. Myös eläkeiässä oleva seniorikansalainen ei ole elatusvelvollinen enää omiin lapsiinsa nähden, eikä hänellä ole oikeudellista pakkoa auttaa omia lapsia. Sitä paitsi kaikki elatusta koskevat ratkaisut lainsäädännössä perustuvat sille ajatukselle, että ihminen voi olla elatusvelvollinen toista kohtaan vain oman elatuskykynsä puitteissa. Ja jos sellaista kykyä ei ole, ei voi syntyä mitään velvollisuutta. Jokainen auttaa tällaisessa tilanteessa omia lapsiaan oman kykynsä mukaan.
mutta silloinkin on aihetta pitää mielessä se terve, itsekäs ajatus, että itselläkin voi tulla tarpeita pahan päivän varalle, joihin tarvitsee omia varoja. Siinä tilanteessa ei mitään ole itsestään selvää se, että lapset voivat auttaa vanhempia. Eli jos polvea, lonkkaa tai selkää ei ole vielä leikattu, se päivä voi olla vielä edessä. Ja jos sen voi maksaa itse ja lyhentää omia kärsimyksiään, niin silloin ei pohjakassaa kannata laittaa kerralla menemään. Yhteiskunta kantaa edelleen kuitenkin huolta omista kansalaisistaan. Kaikkia ei tarvitse tehdä omalla rahalla. Meidän terveydenhuoltomenot ovat vuositasolla noin 20 miljardia euroa, ja niistä vanhusväestön käyttöön varatut menot ovat noin 3,7 miljardia euroa. Eli aina jostakin jotain löytyy, jos vaivaa tulee, mutta omiakin varoja voi oman itsensä eteen aivan oikeutetusti käyttää. Ja tämmöisiä kohteita, jotka on järkeviä, viisaita ja mahdollisia, ovat sellaiset, mitkä helpottavat teidän elämää, teidän seniori-iässä, oli ne sitten minkälaisia kodin turvalaitteita, turvakaiteita, turvahelloja tai näihin rinnastuvia laitteita tahansa. Niihin kannattaa siis omia rahoja käyttää. Niitä ei kannata säästää sellaiseen vaiheeseen, että niitä merkitään perukin jo viimeiseltä viivalta. Toinen asia, joka oli mulla mielessä, että mä tätä hahmottelin, ovat ikääntyvien ihmisten avioerot. Niiden määrä on lisääntynyt viimeisen 20 vuoden aikana, ne ovat kaksinkertaistuneet. Meillä Suomessakin eroaa vuositasolla noin 600 sellaista avioparia, jossa molemmat ovat täyttäneet jo 60 vuotta. Syitä näihin avioeroihin on tutkittu, iäkkäiden avioeroihin. Usein syynä on se, että se ihminen, jonka kanssa on elänyt ehkä 40-50 vuotta, on aivan toisenlainen kuin se, jonka kanssa meni naimisiin. Erityisesti naiset ovat sitä mieltä, että se oma mies oli nuorena komea ja aktiivinen ja hyvin hauska, mutta nyt siitä on tullut tylsä ja sohvan nurkassa makaa. Puolisoiden avioerot saattavat lykkääntyä kuitenkin monesta muustakin syystä kuin pelkästään siitä syystä, että yritetään vielä jaksaa eteenpäin. Kerron tästä yhden esimerkin. Asianajajan luokse tuli iäkäs pariskunta. Molemmat puolisot olivat jo hyvän matkaa yli 90 vuotiaita. He halusivat avioeron sen vuoksi, että he olivat vaimon mukaan ihanneet toisiaan viimeiset 30 vuotta. Asianajaja tiedusteli, miksi he nyt vasta tulivat hakemaan ratkaisua ongelmaansa. Tähän mies vastasi, me emme kehdanneet tulla aikaisemmin, kun meidän lapset olivat vielä elossa. Kun he ovat kuolleet, me voimme vihdoinkin ottaa avioeron. Tämä avioero tuossa elämänvaiheessa on iäkkäille ihmisille hyvin raskas asia, koska useimmiten heidän varallisuutensa koostuu puolisoiden yhteisestä kodista, mahdollisesti kesämökistä, pienistä säästöistä ja erotilanteessa ne täytyy jakaa kahteen yhtä suureen osaan, eli pannaan näkkyleivät eri pinoihin, niin kuin sanotaan. Ja tässä on tämmöinen avioero vaikuttaa ihmisten taloudelliseen turvallisuuteen sitä huonollisesti heikentävästi. Molemmat puolisot saattavat joutua avioeron jälkeen hankkimaan vuokra-asunnon ja muuttamaan sellaiseen, eikä siinä tilanteessa varojen käyttäminen ole sen tuhlaileva käyttäminen juurikaan ole mahdollista. Erityisesti vaimon kannalta tämä on suomalaisessa yhteiskunnassa hankalaa, sillä pitkässä avioliitossa ansioeläkkeitä ei ositeta. Eli mies tienee aina eron jälkeen mukanaan, jos mies on se ollut perheessä se perheen ikään kuin taloudellinen moottori, niin hän tienee eläkkeet ja miehen elämä eron jälkeen voi olla helpompaa kuin vaimon. Vaimon kannalta ainoa kohtuu siinä, että todennäköisesti se miehen elämä on lyhyempi kuin hänen oma elämänsä.
määrä, sekin on kaksinkertaistunut viimeisen 20 vuoden aikana niiden ihmisten keskuudessa, jotka ovat täyttäneet 60 vuotta. Eli monet, niin kuin voisi sanoa, vastarakastuneet senioripariskunnat ovat itse asiassa varmaan onnellisia osa tätä senioriväestöä, koska silloin voi molemmat tuovat oman panoksensa uuteen perheeseen, molemmat ovat sitoutuneet auttamaan toisiaan, molemmat tavallaan ovat toistensa henkisiä ja todellisia omaishoitajia. Ja sellaisessa tilanteessa kun seniorikansalaisen mahdollisuudet elää ikään kuin hyvää, taloudellisesti hyvää ja henkisesti hyvää elämää on hyvin suuri. Puolison kuolema. Seniorikansalainen varmasti tietää, että jos hän on avioliitossa, ei ollut pitkään, eikä tuota eroa ole enää näkyvissä, liitto tulee purkautumaan puolison kuoleman johdosta. Kenellekään meistä ei ole suotu Metusalemin elämää. Suomalaisessa yhteiskunnassa puolison, elojainen puolison oikeudellinen asema on suuresti riippuvainen siitä, jääkö ensisijaiselta puolisolta rintaperillistä vai ei. Jos ensisijaiselta puolisolta ei jää rintaperillistä, sen ei tarvitse olla yhden ensisijaisella, vaikkapa miehen aikaisemmasta avioliitosta oleva rintaperillinen, mutta jos sellaista ei ole, leski perii ensisijaiselta puolisolta. Ja lesken oikeudellinen asema on tällöin aika hyvä, koska leski saa sen omaisuuden täyteen määräämisvaltaan eläisiä. Ja sellaiset lesket, jotka ovat tässä asemassa, ne ovat leskinä taloudellisesti kaikkein turvatuimmassa asemassa, koska he voivat käyttää omat säästönsä ja sen edesmenneen puolisonsa säästöt tarkalleen, vaikka viimeistä euroa myöten, omaan hyvinvointiinsa. Suomalaisessa yhteiskunnassa leskien sukupuolijakauma on sellainen, että meillä on leskiä noin 290 000 ja niistä naisia noin 230 000. Eli tämä leskeys on varattu, se on naisen kohtalo. Meillä on perintökaaren kolmannen luvun otsikkoa puolison perintöoikeudesta ja mä opetan niin usein, miten sanon siitä, että se voisi aivan yhtä hyvin olla naisen perintöoikeudesta ja eräissä tapauksissa miehen. Tällä puolisonsa perineellä leskellä on todella niin kuin, taloudelliset mahdollisuudet useimmiten huolehtia itsestään kohtuullisen hyvin. Hän saa täyden määräämisvallan siihen omaisuuteen, hän ei tarvitse kysyä ensiksi kuolleen puolison perillisiltä, käyttääkö hän, saako hän ostaa apulaitteet, saako hän myydä puolison yhteisenä kotina käytetyn asunnon, saako hän ostaa tilalle jotain muuhun, voiko hän käyttää perimiään varoja esimerkiksi ulkomaan matkoihin tai voiko hän antaa lahjoja omille intressiryhmilleen, olivatpa ne hänen lapsiaan tai pelastusarmeija tai kirkon ulkomaanapu tai Unicef. Puoliso voi täysin vapaasti tietysti muistaa aina sen tosiseikan, että ihan pyhäksi kassaa ei kannata tyhjentää, koska voi se paha päivä tulla itselleen. Ainoastaan siinä tapauksessa, että puolisonsa perinnyt leski menisi ja lahjoittaisi kaiken perimänsä omaisuuden pois eläessään, ensiksi kuolleen puolison perilliset voisivat tehokkaasti ja menestyksekkäästi ajaa kannetta ja lesken antaman lahjan johdosta lahjansaajaa vastaan. Huomattavasti yleisempää kuitenkin kuin se, että ensiksi kuolleelta puolisolta ei jää rintaperillistä, on sellainen tilanne, että puolisoilla on ollut yhteisiä lapsia tai ensiksi kuolleelta puolisolta on jäänyt aikaisemmasta avioliitosta oleva lapsi. Tavallista on noin yli 80% avioliittotapauksia se, että sieltä löytyy joku rintaperillinen. Tällainen tilanne on lesken kannalta
kuten säädetty siten, että siinä tapauksessa leski saa suoraan lain nojalla oikeuden hallita puolisoiden yhteisenä kotina käytettyä asuntoa ja asuntoirtaimistoa, eikä leski tarvitse muuttaa toisin sanoen pois puolisoiden yhteisestä kodista. Tämä lainmuutos tehtiin perintökaareen vuoden 1983, se ei ole siis kovin vanha kaiken kaikkiaan, ja se on turvannut monien suomalaisten leskien aseman sellaisessa tilanteessa, jossa puoliso on kuollut. Useimmiten puolisot omistavat asunnot yhdessä, kumpikin on ollut merkitty taloyhtiön osakasluetteloon omistajana, jolloin se lesken hallinto-oikeus kohdistuu siihen ensiksi kuolleen puolison omistamaan osuuteen. Aikaisemmin tilanne oli se, että jos puolisoilla oli yhteisiä rintaperillisiä, niin kun leskellä tätä oikeutta ei ollut, niin asunto piti myydä ja leski lähti sananmukaisesti kävelemään sitten kadulle etsimään vuokra-asuntoa itse. Tätä pidettiin niin huomattavana epäkohtana elojainen puolison kannalta, että lesken asemaa parannettiin säätämällä tästä oikeudesta. Silloin 1980-luvulla tilanne oli kuitenkin sellainen, että ei ollut tämmöistä isojen kerrostalojen linjasaneeraus eikä remonttitarvetta. Ajateltiin, että tämä etu, joka leski saa, on leskelle lahja taivaasta, että hän pystyy erittäin hyvin tulemaan sen kanssa toimeen. Nyt sekä suomalaisen että erityisesti helsinkiläisen vanhan rakennuskannan ongelma on se, että lähes jokaisessa talossa tehdään suuria putkiremontteja, kattoremontteja, korjaillaan niitä, ja niistä aiheutuu hyvin suuria kustannuksia, jotka maksetaan yhtiövastikkeen muodossa. Ja kun leski, joka on saanut käyttöoikeuden puolisoiden yhteisenä kotina käytettyyn asuntoon, joutuu maksamaan paitsi hoitovastikkeet, niin myös näistä peruskorjauksista aiheutuneet rahoitusvastikkeet. Ja se aiheuttaa usein leskille lähes ylipäänsä tämän suuria taloudellisia vaikeuksia. Jos tämmöisiä vaikeuksia tulee, niin silloin varmaankin elojäänen puolison on rintaperillisten kanssa yhdessä yritettävä löytää sellainen ratkaisu, jossa vastuunjakoa näistä kustannuksista voi miettiä lasten ja lesken kesken jaettavaksi, jos lapsilla puolestaan on siihen mahdollisuutta. Silloin kun kysymys on ensiksi puolison sellaisista lapsista, jotka ovat aikaisemmasta avioliitosta ja uuden lesken välisestä jännitteestä, niin hyvin vaikea löytää järkevää tasapainoista ratkaisua, koska nämä intressit ovat niin kaukana toisista. Kun elojainen puolison suoja siinä tapauksessa, että avioliitto purkautuu puolison kuoleman johdosta, on sen verran heikompi kuin puolisonsa perineen lesken, niin kätevä tapa parantaa lesken oikeudellista asemaa tällaisessa tapauksessa on testamentti. Testamentilla leski voidaan nimittäin saattaa samanlaiseen asemaan kuin puolisonsa perinnyt leski. Keskinäisellä testamentilla puolisot voivat määrätä, että elojäänyt puoliso saa niin sanotun rajoitetun omistusoikeuden siihen perimänsä omaisuuteen, eli leski saa eläessään käyttää sitä puolisoiden yhteistä omaisuutta ikään kuin omistajana. Rintaperilliset saavat ainoastaan lakiosansa, mutta usein he tyytyvät siihen, että he saavat sen, mikä käytännössä äidin kuoleman jälkeen jää jäljelle. Kokemuksesta mä tiedän, että pitkään avioliitossa olleiden puolisoiden suurin huoli siinä vaiheessa, kun he miettivät sitä oman elämänsä viimeisiä vuosia, ei ole se, miten lapset ja lapsenlapset tulevat pärjäämään, vaan huoli on siinä, miten elojäinen puoliso pärjää sen keskeyden ajan. Miten se yhteisen liiton purkautua kuolemaajossa, miten se leski ressukka pärjää. Ja tähän ihmiset ovat valmiit sijoittamaan ja siihen kannattaa sijoittaa. Eikä miettiä, että miten hoidetaan sen yhteisen elämän, yhteisen elämän.
hedelmän yhteiseksi hyödyksi. Kyllä lapset sitten ja lapsenlapset tekevät oman varallisuutensa, oman elinkaarensa aikana ja vanhusten hyvinvointi on tässä tärkeä. Tämä punnintatilanne on tietysti vähän tämmöinen, se ei ole pelkästään oikeudellinen, vaan se on moraalinen. Siinä punnitaan sitä, että kenellä on moraalisesti parempi oikeus siihen omaisuuteen, ei niinkään oikeudellisesti. Testamentti on väline, joka on näennäisen yksinkertainen. Sehän on tehtävä kahden todistajan yhtä aikaa läsnä ollessa allekirjoitettava. Ja siinä on selkeästi määritettävä se, mikä on tahto. Mutta kannattaa ilman muuta keskustella oman lakimiehen tai asianajan tai tuttavan juristin kanssa siitä, että minkälainen testamentti siitä pitäisi tehdä. Tämä johtuu siitä, että puolisoilla on normaalitapauksessa avio-oikeus toistensa omaisuuteen. Ja tämä aviovarallisuusjärjestelmä, joka on siellä avioliitolla taustalla, määrittää paljon sen, mikä on se omaisuus, josta testamentilla voi pätevästi määrätä. Nimellisen omistukset eivät ole se lähtökohta, josta määrätään. Ja juristi voi tehdä pieniä koelaskelmia siitä, miten ja omaisuus kannattaa jakaa. Kaikkiin testamentteihin voi liittää niin sanotun toissijaismääräyksen. Sellaisen määräyksen, jolla tarkoitetaan sitä, että kun molemmat puolisot ovat kuolleet, miten se omaisuus on sitten sen viimeksi eläneen kuolleen puolison jälkeen jaettava. Ja hyvin tavallinen jakomääräys on se, että kummankin meistä kuoltua omaisuutemme on jaettava lain mukaan rintaperillistenne kesken. Se on ehkä kaikkein yleisin suomalaisen testamentin sisältämä fraasi, jonka siihen testamenttiin voi liittää. Toinen varsin yleinen määräys on testamenteissa se, että määrätään, ettei saajan aviopuolisolla ole rintaperillisen aviopuolisolla ole avio-oikeutta siihen omaisuuteen, jonka rintaperillinen testamentin nojalla saa. Tämä liittyy juuri siihen todennäköiseen riskiin, joka nuorten ihmisten avioliitossa on. Eli ne murkautuvat avioeron johdosta, ja jos testamentissa ei ole tällaista määräystä, niin vaarana on, että se omaisuus, jonka te olette säästäneet, ne meneekin sitten avioero-osoituksessa sen käärmeen taskuun, joka on luikerellut sinne pojan paratiisiin. Kaikki tällaiset järjestötoimet, joiden tarkoituksena on suunnitella kuolemanjälkeistä elämää maan päällä, ovat oikeastaan aika omavaltuisia ja jopa eettisesti hieman arveluttavia. Jos järjestötoimien tarkoituksena on se, että arkusta käsin kalvan kouralla ohjaillaan maan eloja ja pohjoja ihmisten elämää, niin silloin nämä testamentin arvot ovat hyvin materiaalisia. Minusta ihminen ajattelee silloin, ehkä sen arvot ovat oudossa järjestyksessä, jos hänen ja hänen puolisonsa kuoleman jälkeinen elämä maan päällä on tärkeämpää kuin heidän hyvä elämä noin muutoin. Eettisesti kestävämpää ja moraalisesti arvokkaampaa on keskittyä siihen, että voi tehdä hyvää itselleen ja muille eläessään ja jättää kuoleman jälkeisen maanpäällisen elämän muiden huoliksi. Elojainen puolison kannalta tämä kaikki merkitsee sitä, että hänen täytyy huolehtia omien tarpeidensa tyydyttämisestä kaiken mahdollisen keinoin. Jos peritty varallisuus riittää ja leski on esimerkiksi lonkkaleikkauksen tai polvileikkauksen tarpeessa, hän voi huonoa omaa kuntoa tuntematta päättää sellaisesta operaatiosta. Siihen ei tarvitse elojäänen puolison kysyä lupaa keneltäkään, ei testamentin saajilta eikä omilta lapsilta. Se on hänen päätettävissään oleva asia. Ja jos lesken taloudelliset mahdollisuudet sen sallivat, hän voi ryhtyä kuukausilahjoittajaksi. Hän
jatketaan kirkon ulkomaan avulla ja Unicefilla ja varmasti joka puolella maailmaa. Tällainen antaminen, siihen ei ole mitään oikeudellista velvollisuutta, mutta jos se tuottaa moraalista tyydytystä antajalle, niin silloin se on ehkä parasta, mitä ihminen voi itselleen tehdä. Jos lesken tällainen varojen käyttö tuottaa perillisille mielipahaa, se on osoitus vain heidän pienisielullisuudestaan. Laki ei nimittäin turvaa kenellekään mitään arvomääräistä, tarkkaa euromääräistä perintöä omien vanhempiensa tai muidenkaan jälkeen. Perintö on aina ylijäämä omaisuutta, jota perinnönjättäjä ei ole ehtinyt käyttämään oman elinaikanaan. Sitten asia, joka on väliä meitä kaikkia, eli heikkenevät hengenvoimat ja edun valvonta. Vaikka valtaosa kaikista ihmisistä ja käskäkin ihmisistä elää terävänä skarppeina ja korkeaan ikään saakka, kaikille ei tätä onnea ole suotu. Muistisairaus voi hapertaa ihmisen kyvyn tehdä itseään ja omaisuuttaan koskevia päätöksiä. Tämä elämänvaihe on iäkkään seniori kasvaakseen itsensä ja hänen omaistansa kannalta raskas, koska se herättää aivan ensimmäiseksi kysymyksen siitä, että kykeneekö vanhus elämään enää yksin omassa kodissaan, vai onko hänen pakko sijoittaa laitoshoitoon. Ja kaikki tiedätte, että se ei ole Helsingissä vaan yksinkertaista. Ja tämä muistisairaus tietysti voi ilmetä tilanteessa, jossa molemmat puolisot vielä elävät, jossa toinen on vielä skarppimatta, toinen alkaa kotona dementoitua. Ja tähän liittyy myös sitten ongelma rahojen käytöstä. Muistisairas ihminen ei enää erota markkaa eurosta, eikä muista, mitä tarkoittaa lasku. Hän unohtaa syödä, eikä hän osaa hoitaa rahastoita. Vaarana on tällöin se, että häntä aletaan käyttämään taloudellisesti hyväksi. Tällaisia kertomuksia on paljon, että eläkepäivänä oma lapsi käy hakemassa eläkkeellä olevan vanhemman eläkkeestä suurimman osan. Tällaisessa tapauksessa vanhusta voidaan suojata edunvalvontaoikeudellisen keinoin. Sanalla holhous on huono kaiku ja monet vanhat ihmiset loukkaantuvat verisesti saatuaan tietää siitä, että joku heidän lapsistaan tai läheisistään vanhuksen edunvalvontatarpeesta maistaa. Mä tiedän lukuisia tällaisia tapauksia, että sitten kun se on tullut tämmöisen vanhuksen tietoon, että nyt vanhin poika on käynyt puhumassa maistraatissa siitä, että äidille tai isälle pitäisi määrätä edunvalvoja, niin äiti tai isä on loukkaantunut niin verisesti, että he ovat muuttaneet tekemänsä testamentin. He ovat poistaneet sen lapsen sieltä testamentin saajien joukosta, syvästi loukkaantunut ja määränneet, että lapsella ei ole oikeutta perintöä. Tällainen reaktio on täysin ylimitoitettu, mutta se tavallaan omalta osaltaan kertoo myös siitä, että ihminen ei ymmärrä enää omaa parasta. Muistisairaus voi tulla milloin tahansa tai minkälaisessa tilanteessa tahansa. Minun piti mennä Alzheimerin keskusliiton johonkin työryhmän kokoukseen Katajanokalle, mutta minä olin unohtanut sen. Mä tein omassa työhuoneessani työtä. Juoksin kiireesti yliopistolta Senaatintorin taksiasemalle ja annoin taksimiehelle Katajanokan osoitteen ja pyysin anteeksi, että ajoin niin lyhyttä matkaa, että kun mulla on tämmöiseen tilaisuuteen tarkoitus mennä. Hän sanoi, että tämä unohtaminen on tullut hänelle liiankin jutuksi, että heidän perheessä, kun lapset kasvoivat aikuiseksi, niin saivat tilalle 4 dementin vanhusta. Molempien taksikuljettajan ja hänen puolisonsa vanhemmat olivat molemmat syvästi dementoituneet. Ja sellaisessa tilanteessa tietysti
lasten, aikuisten lasten asiaa on yrittää tehdä parhaansa ja huolehtia. Huolehtia sitä, että vanhusten edunvalvonta on kunnossa. Edunvalvontajärjestelmän, se on osa suomalaista sosiaaliturvajärjestelmää siinä mielessä, että jos sellaista ei olisi, niin meillä olisi aikamoinen viidakon laki. Ja tämän järjestelmän tärkein arvo on päämiehen etu, eli sen henkilön etu, joka vuoksi se edunvalvoja on määrätty. Se muistisairaan ihmisen etu, siitä on, sen varjelemisesta on kysymys. Jos tälle muistisairaalle on määrätty edunvalvoja, niin edunvalvojan tehtävänä on huolehtia kaikista päämiehen asioista, niin sosiaalietuuksien hakemisesta, hoidon järjestämisestä, laskujen maksamisesta ja varojen käytöstä. Edunvalvojan määräämisestä huolimatta päämiehelle pitää jättää varoja henkilökohtaista käyttöä varten ja turvata päämiehen hyvinvointi. Kysymys on avusta ja varjelusta, ei sellaisesta vanhanaikaisesta holhouksesta, jonka tarkoituksena oli turvata vain vanhuksen omaisuuden säilyminen koskemattoman perillisesti. Edunvalvoja ei siis kannata pelätä, eikä edunvalvojan hakeminen millään tavalla takaa sitä, että vanhuksen omaisuus siirtyy perilliselle vähemmän. Eli jos siinä omassa perheessä on tämän tyyppinen edunvalvontatilanne, niin silloin täytyy vain tunnustaa, että nyt ollaan semmoisessa vaiheessa, että on ryhdyttävä sellaisiin toimiin, jotka ovat välttämättömiä sen ihmisen oman puolison, oman läheisen puolison asioiden hoitamisessa. Jos ei edunvalvoja määrätä, niin tilanne voi olla sellainen, että tätä ihmistä aletaan käyttämään hyväksi. Tänä aamuna, kun mä menin töihin, niin mulla on tullut jostakin Pohjanmaan rannikolta käräjäoikeudesta yksi päätös sähköpostissa, jossa oli sellainen iäkäs vanhus, joka oli jonka minimental test arvot, eli sellaiset henkistä virta osoittavat arvot olivat jo käytännössä kuutamolla niin, että hän ei enää tiennyt tästä maailmasta mitään. Oli tehnyt testamentin rentovieraan ihmisen hyväksi ja testamentin syntyolosuhteet olivat sellaiset, että kukaan ei tiennyt, milloin tämä vanhus oli kirjoittanut nimensä siihen testamenttiin ja käräjäoikeus julisti tämän testamentin perillisten kanteesta pätevänä. Tämän tyyppisen hyväksikäytön estämiseksi tarvitaan toimivaa edunvalvontajärjestelmää, mutta on myös jälkikäteisiä puuttumiskeinoja. Eli oikeus voi tosiaankin noiden kanteen johdosta sitten katsoa, että onko tässä aiheessa säilyttää ratkaisu voimassa, testamentti voimassa. Yleisten edunvalvojien työtaakka on suuri ja heidän palvelunsa voi tuntua liian virkamiesmäiseltä. Suomessa on kuitenkin mahdollisuus nykyisin määrätä itselleen edunvalvontavaltuutettu siltä varalta, että tulee itse kykenemättömäksi huolehtimaan omien asioidensa hoitamisesta. Edunvalvontavaltuutettu on sellainen henkilö, joka on teitä lähellä oleva henkilö, joku vähän nuorempi ihminen kuin te itse, koska silloin on luontevaa, että olettama on se, että se edunvalvontavaltuutettu tulee vasta teidän perässä. Kohden hiljaista pimeyttä hän edelleen. Valitsette jonkun muutaman vuoden nuoremman ihmisen. Kysytte, suostuuko hän toimimaan teidän edunvalvontavaltuutettuna. Hän tekee niitä samoja asioita, mitä se yleinen edunvalvoja sitten tekee. Eli maksaa laskuja, hoitaa huolehtia teidän juoksevien asioiden hoidosta ja huolehtia siitä, että teidän asiat tulee asianmukaisesti hoidettu. Edunvalvontavaltuutus annetaan valtakirjalla, joka tehdään samassa muodossa kuin testamentti, kahden todistajan yhtä aikaa läsnä ollessa. Ja siinä voidaan nimetä ensisijainen edunvalvontavaltuutettu ja hänelle varamies. Usein se voi olla teidän oma lapsi, joka on luotevalla tavalla teitä nuorempi. Silloin kannattaa kuitenkin keskustella, jos lapsia on enemmän, niin lasten kanssa yhdessä siitä, että kuka heistä voisi olla sopiva siihen tehtävään. Useimmilla niin kuin, siitä kannattaa nimenomaan avoimesti puhua sen takia, että se on omiaan vähentämään.
Se edunvalvontavaltuutus tulee voimaan vasta sen jälkeen, kun henkilön sairaus on edennyt niin pitkälle, että lääkäri on todennut, että nyt tämä valtuuttaja on edunvalvonnan tarpeessa. Siinä vaiheessa sitten mennään maistraattiin mukana se edunvalvontavaltuutus ja lääkäritodistossa pyydetään, että maistraatti aktivoisi sellaisen edunvalvontavaltuutuksen. Tämä edunvalvontavaltuutus, sen etu verrattuna yleiseen edunvalvontaan on siinä, että yleisellä edunvalvojalla voi olla monta sataa päämiestä. Yleinen edunvalvoja saattaa hoitaa 400 tai 500 vanhuksen asioita. Ja se on tietysti aivan selvää, että silloin siitä tulee semmoinen niin kuin asunto-osakeyhtiön isäntätsijä tyyppinen konttori, joka hoitaa vain kaikkien välttämättömimmät asiat. Mutta jos teillä on oma nimetty edunvalvontavaltuutettu, niin silloin saattaa olla, että sillä edunvalvontavaltuutetulla on vain yksi ainoa päämies, ja se olette te itse. Tämän tyyppisiä asioita perhe- ja jäämisoikeuden puolella käsitellään huomattavankin yksityiskohtaisesti, jotka ei tietysti ole sitten enemmän niin kuuluu lakimieskoulutukseen, sen tyyppiset kysymykset. Nämä yhteiskunnallisena kysymyksenä, nämä ovat ne asiat, joita Suomen oikeusjärjestys perheoikeuden osalta säätää. Perheoikeus ei voi yhtään mitään sille tosiasialle, että kaikkien ihmisten elämää ei ole valettu saman luottiin. Avioero voi kohdata niin rikasta kuin köyhää, ja perintöoikeus siirtää varallisuutta sukupolvelta toiselle, riippumatta siitä, kuinka paljon sitä jää. Testamentilla voi määrätä euronomaisuudesta tai 10 miljoonista. Ja muistisairaus ei kysy sitä, saako se asettua rikkaan vai köyhempään. Oikeudellisen keinoin on usein mahdoton parantaa maailmaa tai estää edes epäkohtien syntymistä. Oikeus on vain keino yrittää antaa joitakin toimintaohjeita sellaista tilannetta varten, jossa on jo pakkoa tehdä jotain. Useimmiten oikeus on taka-alalla meidän elämässä. Onneksi, sillä elämästä ei tulisi yhtään mitään, jos me arvioisimme kaikkea sitä, mitä me teemme, vain oikeuden mittapuun. Hyvä elämä on sellaista elämää, että siitä nauttii itse ja siitä nauttivat muutkin. Sellainen elämä on oikeudenmukaista elämää, jossa ottaa asianmukaisesti huomioon toisen ja antaa arvon itselleen. Jos siihen on mahdollisuus, jos sellaiseen elämään on mahdollisuus, mikä sekään ei ole itsestäänselvyys, sellaista elämää kannattaa elää. Niin kauan kuin on olemassa mahdollisuus yrittää parantaa maailmaa, sitä kannattaa tehdä omaksi ja muiden eduksi. Kiitos ytimekkäästä esityksestä, niin kuin tässä vieruskäverinä istuva Esa Siljamäki jo ehdi sanoa. Tämä koskettaa meitä kaikkia. Me ollaan milloin perinnön jättäjiä, milloin perinnön saajia tai muita esimerkkitapauksia. Varmaan tuli mieleen myös kysymyksiä. Tähän muutama kysymys mahtuu. Alanin käsi nousi heti ensimmäisenä. Hetkinen. Jos vain edunvalvonnassa saa ihan liian vähän rahaa siitä edunvalvoja, vaan seuraavaksi miten tapahtuu. Se on 5-60 viikossa se ei riitä mihinkään, mutta pääkysymys on se, että jos kaksi ihmistä asuu yhdessä, niin milloin se katsotaan avoliitoksi, että jos tulee eroon, niin toinen toisensa omaisuuden, tai jos on kiiloissa, niin se on varmaan perimisoikeutta. Miten se menee nykyään? Kiitos. Tämä kysymys siitä, millä tavalla avoliitto tunnustetaan, siis tunnistetaan nimenomaan sellaiseksi avoliitoksi, johon liittyy oikeusvaikutuksia, on hyvä kysymys, koska siis kahden yhdessä elävän ihmisen liitto on
on sellainen, että siihen voidaan soveltaa avoliittolakia. Meillä on kahden tyyppisiä avoliittoja. Meillä on sellaisia avoliittoja, joiden oikeussuhdekysymykset ratkeavat yleisten siviilioikeudellisten periaatteiden mukaan. Ne ovat yleensä lapsettomia ja lyhytaikaisia avoliittoja. Nämä opiskelijoiden avoliitot, esimerkiksi kesäkissat, tämän tyyppiset parisuhteet, ne menee sen puoleen. Mutta sitten jos saadaan lapsia siinä avosuhteessa, tai se avoliitto on kestänyt 5 vuotta tai kauemmin, niin silloin tällaisen avosuhteen purkautumisessa sovelletaan lakia näiden avoliittojen yhteisomistussuhteiden purkamisesta. Ja oikeastaan se on jännittävää, että koskaan ei ole syntynyt todellista oikeudellista ongelmaa siitä, että tunnistetaanko parisuhde avoliitoksi vai ei. Koska se lapsi tekee siitä riidattoman tosiseikan ja yleensä yhteinen asuminen on helppo näyttää toteen. Avoliittolainsäädäntö on meillä sukupuolineutraalia ja se koskee sekä heteropareja että samaa sukupuolta olevia pareja. Hei, hieno vastaus. Mä oon aina miettinytkin, milloin poikaystävästä tulee avomies. Nyt se on sitten sanottu. Eli silloin kun tapaa näitä avioliittoon meneviä, niin tästä aina välillä vitsaillaan, että milloin se niin tapahtuu. Mutta yleensä ne on poikakavereita, tyttökavereita, vaan ihan niin sen ekan vaiheen. Sitten kun pannaan hynttyyt yhteen, ne on kyllä avoliitossa, eikö vaan? Kyllä. Yleensä kun kylpyhuoneeseen ilmestyy toinen hammasharja, niin silloin on vakavia merkkejä siitä, että suhde on lujalla perustalla. Kiitos. Tervetuloa terveistä oikeudesta. Kiitos. Edunvalvonnasta sitä, että mä olen ajatellassa ysikymppiselle muistisairaalle äidille tätä maistraattivahvistusta. Niin mitä hän saa sen jälkeen tehdä? Saanko hän ostaa mersun tai käydä kampaamalla? Edunvalvontavaltuutettu, hyvä kysymys. Siis mitä edunvalvontavaltuutettu saa tehdä sitten päämiehen varoilla? Ja mitä päämies saa tehdä? Päämies usein on siinä vaiheessa, joo siis molemmin puolin tämä on hyvä kysymys, mitä päämies voi tehdä ongelmanoillaan ja mitä edunvalvontavaltuutettu voi tehdä päämiehenoillaan. Yleensä se edunvalvontavaltuutus aktivoidaan vasta siinä vaiheessa, kun se päämiehen sairaus on edennyt jo niin pitkälle, että hänellä ei ole enää tervettä tahtoa ja hänen oikeustoimikelpoisuutensa on sillä tavalla alentunut, että hän ei voi tehdä enää merkittäviä suuria oikeustoimia. Hän tuskin voi mennä ostamaan mersua kaupasta. Sen sijaan hän saattaa olla siinä kunnossa, että hän voisi myydä omistamansa mersun ja omistamansa purjeveneen. Tanskan korkeimmasta oikeudesta on tämmöinen ratkaisu, jossa vanha mies meni, kun hänen muistinsa alkoi hapertua, meni autokauppaan ja sanoi, että hän myydään kulkulaitteita, hän ei pysty enää käyttämään niitä. Ja sitten perilliset väitteet, että se oikeustoimi on pätemätön, mutta sehän oli hyvin järkevä ja rationaalinen oikeustoimi. Mitä edunvalvontavaltuutettu voi sitten, hänen toimivaltansa laajuus riippuu hieman siitä valtuutuksesta, mitä siihen valtuutustekstiin on kirjoitettu. Jos hänelle on annettu valta esimerkiksi huolehtia siitä, että hän kuljettaa päämiehen omistamalla Mercedes-Benz henkilöautolla päämiestä päämiehen haluamissa paikoissa ja asiakkaassa, hän voi ostaa sitä. Sehän on kyllä sitten niin, että on keksitty, että kun lehtimyyjä soittaa, niin jos tämä jolle soitetaan, niin kertoo, että hän on edunvalvonnassa, niin keskustelu yleensä kyllä päättyy siihen, että suosittelen. Hyvä. Kiitos vinkistä. Tuota mä käytän. Nyt teillä kysymyksiä, ja me olemme professori Kankaan kanssa sopineetkin, että ihan nämä viimeiset minuutit käytämme vähän toiseen asiaan, nimittäin ensimmäinen päivä maaliskuuta astuu voimaan tasa-arvoinen avioliittolaki. Ja kirkkopuolellahan on vasta aika sekaisin. Kirkolliskokous ei voi tähän 3/4 enemmistön päätökseen liittyen, niin kuin, siis kumpaankaan suuntaan ei saada päätöstä joko puolesta tai vastaan. Ja papit ovat aika ihmeissään, mitä nyt sitten tehdään, kun samaa sukupuolta oleva pariskunta haluaa vihkimisen. Voiko pappi
vihkiä, saako pappi vihkiä ja onko se laillista. Ja Kangas ja muutamat kollegat ympäri Suomea ovat sitten antaneet selvityksen tästä asiasta, mitä meidän tulisi tehdä ja miten se selvitys kuuluu. Niin, nythän on tämäkin on oikeastaan perheoikeudellinen asia, joka on kaikissa muissa Pohjoismaissa jo järjestyksessä. Eli avioliittolaki laajenee koskemaan samaa sukupuolta olevia henkilöitä niin, että heidät voidaan vihkiä avioliittoon. Tässä oli välissä sellainen kehitys, joka lähti Tanskasta, jossa tunnistettiin se, että samaa sukupuolta olevat henkilöt ovat huonommassa asemassa kuin heteroseksuaalisesti suuntautuneet henkilöt, ja heille piti sen takia tarjota mahdollisuus rekisteröidä suhteensa. Tämä rekkari, niin kuin sitä nimitetään, tämä rekkarisuhde oli siitä pulmallinen, että samalla kun annettiin homoille mahdollisuus tulla ulos kaapista, heidän tunkettiin heti uuteen kaapiin, jonka nimi oli rekisteröity parisuuden kaappi. Ja tässä rekkarikaapissa oli ahdasta ja siellä ei ollut riittävästi ilmaa hengittää. Ja sen takia muissa Pohjoismaissa lähdettiin liikkeelle siitä, että hyvä on. Lähdetään liikkeelle siitä, että kaikki parisuhteet ovat oikeudellisesti yhdenvertaisia avioliittoja, ei sillä väliä ole minkälainen tämä ihmisen sukupuolinen identiteetti on. Ja niinpä sitten asia eteni niin, että ensin Ruotsissa, sitten Norjassa, sitten Islannissa, sitten Tanskassa päätettiin tämän parisuhteen avioliiton laajentamisesta koskemaan samaa sukupuolta olevia ja sitten meillä. Suomen lainsäädännön tausta erosi kuitenkin siitä näistä muista Pohjoismaista siinä suhteessa, että suomalainen lainsäädäntöhanke lähti liikkeelle, kuten hyvin tiedätte, niin kansalaisaloitteesta kerättiin 50 000 nimeä ja eduskunta käsitteli ja eduskunta hyväksyi. Mutta kun kansalaisaloitetta lähdettiin laatimaan, niin siellä takana ei ollut oikeusministeriön lainvalmistelukoneistoa. Ja sieltä puuttui semmoinen ikään kuin juridistekninen lainsäädäntöasiantuntemus, ja se oli pikkasen, voisi sanoa, lakiteknisesti puutteellinen, voisi sanoa. Ja sieltä puuttuu sellainen normi, joka on kaikissa muissa pohjoismaisissa lainsäädännössä, eli papilla on oikeus niiden mukaan valita, vihkiikö hän samaa sukupuolta olevat henkilöt vai ei. Eli lainsäätäjä antoi tällaisen mahdollisuuden papille valintaa Ruotsissa, Tanskassa, Norjassa ja Islannissa. Meillä siitä ei ole minkäänlaista säännöstä. Sen sijaan meillä on säännös siitä, että kun pappi vihkii, hän käyttää julkista valtaa, samalla tavalla kuin maistraatin tai henkikirjoituksen kirjoittaja päällikkö. Papin täytyy olla virassa tai viran sijainen toimittaessa vihkimisen. Ja kun pappi käyttää julkista valtaa virkamiehenä, niin silloin papin täytyy noudattaa kaikkia niitä säännöksiä, jotka koskevat virkamiehiä. Ja virkamies ei rikoslain mukaan saa syrjiä ketään sukupuolisen suuntautumisen perusteella. Ja jos virkamies syrjistyy syrjintärikokseen, niin tällöin hänet on tuomittava syrjintärikoksesta rangaistuksesta. Pappi on pantu Suomessa siis tavattoman ahtaaseen rakoon. Papin pitää oikeastaan vihkiä riippumatta siitä, mitä mieltä hän on itse avioliiton luonteesta, kaikki ne, jotka pyytävät vihkimistä. Tämä kanta, tähän liittyy sitten se kysymys, että kirkkohallitus, joka pyysi minulta asiantuntijalausuntoa tästä tasa-arvoisen avioliittolain oikeudellisesta vaikutuksesta. Tähän liittyy myös se kysymys, että mitä kirkko itse voi tehdä omien oikeudellisten säännöksineen tässä tilanteessa. Kirkollahan on kirkkokäsikirja, jossa on vihkimiskaava. Siinä kuvataan vihkimisprosessin kulku. Kirkon omaa toimintaa säätelee kirkkolaki, kun ne koskevat kirkkoa ja näitä kirkon omia toimituksia, eivät suinkaan maallista instituutiota eli avioliittoa. Eli jos pappi virkamiehenä vihkii tässä kirkossa tai jossain muussa kirkossa, niin kuin tietysti toivon, että se henkilökohtaisesti sitä vihkii, samaa sukupuolta olevat henkilöt, niin se avioliitto
arkkipiispa, kuka tahansa kirkon muu jäsen, joka on sitä mieltä, että kirkon avioliittokäsitys on voimakkaan heteronormatiivinen ja se sallii ainoastaan kiinnostuksen vastakkaisia sukupuolia. Mutta tällainen avioliitto on pätevä avioliitto ja se voidaan purkaa Suomessa ainoastaan tuomioistuimen avioeroa koskevalla päätöksellä tai se purkautuu puolison kuoleman johdosta. Se ei missään tapauksessa voi purkautua sen johdosta, että joku on vahvasti heteronormatiivinen ihminen on pahoittanut mielensä. Kysymys on siitä, että voiko kirkko sitten antaa huomautuksen tai rangaistuksen tämmöiselle papille siitä, että kirkolliskokous, joka on tosiaankin umpikuja tilanteessa, kun siellä on, voisi sanoa, vähän kuin Amerikan presidentinvaalit, että siellä on demokraatit ja republikaanit semmoisessa tasapainotilassa, että siellä on kauhean tasapainoinen, niin kukaan ei pysty tekemään päätöksiä siellä, koska kirkolliskokouksen päätökset on määräenemmistöpäätöksiä, konservatiivit siellä eivät ole niskan päällä, eivätkä myöskään liberaalit, niin voiko tässä tilanteessa kirkko antaa huomautuksen siitä, että joku pappi on mennyt vihkimään samaa sukupuolta olevan henkilön vai ei. Kirkkohallituksen eilen julistetussa oikeudellisessa selvityksessä on johdantosa, jossa annettaisiin ymmärtää, että voisi käyttää sanktiotoimia tällaista pappia kohtaan. Mä olen sitä mieltä, että Suomessa ei voi virkamiestä rangaista edes kirkon sisäisillä ratkaisuilla tilanteessa, jossa pappi virkamiehenä on kieltäytynyt rikkomasta lakia ja syrjimästä kahta samaa sukupuolta olevaa henkilöä sukupuolisen suuntautumisen perusteella. Joo, eli nyt täytyy tehdä se tulkinta sitten, että oikeasti tämä asia sitten lopulta ratkaistaan maallisessa tuomioistuimessa. Kirkollahan ei meillä olekaan oikeastaan varsinaisia tuomioistuimia. Kanonisen oikeuden, joka on katolisessa kirkossa, on tuomioistuimia, mutta tänään me onneksi taisimme kuulla kokousetkessä tässä uskonpuhdistuksen vuosipäivän tunnuslauseen juuri sen kunniaksi, että emme ole osa katolista kirkkoa. Meillä on kuitenkin tuomio kapituli. Silloin aikaa me käsitään, siinä on julmaa, niin on nimi ja ehkä sitten ratkaisee. Nythän on tietysti näin, että Paavalin seurakunnassa kirkkoherra ja seurakuntaneuvosto ovat ottaneet kantaa tähän asiaan ja vedonneet siihen, että papit vihkisivät ensimmäinen kolmattain jälkeen samaa sukupuolta olevia avioliittoneita pyytäessä. Ja siihen vetoukseen ovat nyt liittyneet myös suuri joukko Helsingin kirkkovaltuuston jäseniä, hiippakuntaneuvoston jäseniä ja niin edelleen, että tämmöinen kansanliike on nousemassa. Että ihan mielenkiintoisia aikoja me elämme. Voin sanoa sen, että huomasin meidän varauskirjastamme, että Kallion kirkkoon on eräs pappeistamme varannut ensimmäinen kolmatta muutaman tunnin avoimia vihkiaikoja. Eli kyllä mä tiedän sen, että Helsingissä on hyvin paljon pappeja, jotka on valmiita ihan jo näillä eväillä vihkimään avioliittoon myös samaa sukupuolta olevia. Sen sitten jää nähtäväksi. Me olen aivan varma, että ne tulee käymään niissä laajemmittainen ikään kuin reaktio näitä pappeja vastaan. Ne ei voi olla se kirkon kannalta se viisas reaktio, koska pulmahan on siinä, että jos kirkko ottaa hyvin ankaran punitiivisen kannan näiden vihkimisten johdosta, niin se johtaa kirkosta eroamiseen ja se johtaa taas siihen jäljelle jäävä joukko on entistäkin konservatiivisempi. Sitten on tietenkin vielä mielenkiintoinen kysymys, jos meillä on vähemmistökirkkoja, joilla myös on vihkimisoikeus. Mutta he ei ollenkaan joudu maalitalueeksi sillä tavalla kuin Suomen luterilainen kirkko. Mitä paikassa tämä on usein julkisessa keskustelussa unohdettu. Meillä on lukuisilla uskonnollisilla yhdyskunnilla vihkimisoikeus, ja siellä ei taatusti tule edes esille se kysymys, että käytetäänkö sitä tilanteessa, jossa kaksi samaa sunnimuslimia esimerkiksi haluaa solmia avioliiton tai kaksi kreikkalaiskatolista samaa sukupuolta olevaa haluaa solmia avioliiton, se on kokonaan poissuljettu. Sen vuoksi olisi hyvä, että avioliittolaissa olisi meilläkin sellainen säännös, joka ihan suoraan antaa oikeuden olla vihkimättä, jos se on
vihkiän oman mielikäsityksen vastaan. Silloin ei syntyisi tätä dilemmaa, että jonain päivänä Helsingin käräjäoikeus käsittelisi jotain fundamentalistipakkia vastaan nostettua kannatta, jossa häntä syytetään syrjinnästä ja virallinen syyttäjä tai syyttää ja asianomistajana on tietysti viihdyttävä pariskunta, joka on, jota ei ole viihdytty. Mutta itse asiassa on kysytty tässä muutama kirjoitin, että mitä ajattelen pappina tästä, olenko valmis vihkimään. Olen seuraillut kannanottoja ja sanonut, että mä mielellään toimisin tämmöisten virallisten päätösten mukaan kirkossa, koska arvostan sopua. Ja miksi arvostan myös yhteisiä päätöksiä, on erityisesti siitä syystä, että aikanaan pitkän taistelun jälkeen kirkolliskokous avasi pappisviran myös naisille. Ja kun se päätös tehtiin, niin se tarkoitti sitä, että tulivat pois. Että meillä on oikeus olla pappeja, olemme sitten miehiä tai naisia. Tämä kysymys on paljon vaikeampi juuri siitä syystä, että sitä määrää enemmistöä ei tule syntymään, niin kirkolliskokous ei saa aikaan päätöstä. Hyväksyy muuttuneen yhteiskunnallisen tilanteen, sallisi viihtymisen, niin kuin Norjassa viimeksi tehtiin tänä keväällä, ja katsoisi eteenpäin. Yksi kysymys tai kommentti. Tämä on kysymys Urpolle. Miten arvelet, kuinka paljon tämän tulevan kevään aikana tulee tällaisia pyyntöjä kaikkea? Onko tätä arvioitu sitä, että kuinka paljon samaa sukupuolta olevia pareja olisi kiirehtimässä avioliittoja? Eli onko tämä iso kysymys koko avioliittoinstituution kannalta vai hyvin pieni? Erinomainen kysymys. Noin tiistaina Tieteiden talolla siellä oli tämmöinen sukupuolivähemmistöjen perintö- ja avioliittokysymyksiä tarkasteleva ilta. Kysymyshän on sukupuolisesta vähemmistöstä, niiden määrä ei missään tapauksessa niin kuin kohoa samalle tasolle avioliittojen määrä kuin heteroparien avioliittojen määrä. Vuositasolla varmaankin sellaisia paineita siirtää tätä parisuhteen rekisteröimistä on nyt syntynyt, halutaan siirtää se sitten vihkimisen puolelle. Uskoisin, että meille tulee ehkä 300 samaa sukupuolta olevien henkilöiden avioliittoa ensi maaliskuun alusta seuraavan vuoden loppuun, mutta huomattava osa niistähän menee maistraattiin, joten kirkkohan on hieman menettämässä otettaa myös vihkimisestä sillä tavalla, että nuoret käyvät maistraatissa vihityttämässä itsensä, eivätkä enää halua kirkollista vihkimistä sikäli, kun tiedän, että Helsingissä tilanne on se, että enemmistö kaikista nuorista pareista vihityttää itsensä maistraatissa. Eli vain tässä 300 ehkä puolet on sellaisia, jotka tulisi sitten hajautetuksi eri puolella Suomea kirkkoihin. Niistä varmaan ehkä noin 100 Helsinkiin sitten tulee 100 pyyntöä ensikäläisille pappeille. Ja se on jo niin suuri joukko, että en usko, että tuomiokapituli panee niin pappeja pussiin ja lähdetään vähän taas. Se aika on isolle monimuodistolle. Kiitoksia. Kello alkaa olla 2. Kiitos professori Urpo Kangas. Oli hyvin valaiseva luento ja selventävä lopetus. Tulevasta ensi viikolla meillä on aiheena suomalainen nainen ja mies ennen ja nyt. Ja mies ennen ja nyt. Tämä on iso taas feministin puolella. Professori Elina Haakko-Harvila on tänään kirjoittu tästä aiheesta. Ja hän kertoo, että miten tilanne on muuttunut. Ennäpä tiedä, josta poikien yleisölle luento, vaan haastattelijana toimii väihissä. Tervetuloa taas, voikaa hyvin, kaikkea hyvää ja kiitoksia vielä Urpo Kangaselle.